No mitä se menee? No niin, nyt sä painat Oh, niinku mä enter. Enteriä L1 kun se hyppää. No niin, Okei, sano sitten onks kun mä... painetaan enter Okei, vaan. okay. Okei, okay. NYT nyt. Ja räjäytys. Jaaa! Ai se oli hyvä. Se oli niin siisti. Ei helvetti. Jos kaveri tuli siihen mun eteen. Sehän meni hyvin.